Elikkä nytten tulisi uusi kisa. Elikkä tämän kisan aiheena on: teet joko oman videon pihalla tai ulkona. Siis pihalla kun ulkona, kun pihalla tai sisällä. Tai sitten sinun pitää tehdä minun sarjasta Jessica ja Leo sarjasta voit keksiä, mitä siinä tapahtuisi. Ja sitten voittaja. Olen nyt ihan takuu varma tästä. Voittaja, jos näitä ei ole minun vaihtoviidistäni vielä hävinnyt, että voittaja saa... Ensimmäinen voittaja saa takuulla tämän. Ja toinen voittaja sitten tämän. Annan siksi näin hyvä petsiä, koska tämä on sellainen niinku kilpailu. Tai sellainen. Niin siksi annan nämä hyvät. Ja sitten puolet näistä. Nämä ovat niinku näitä ympyränmuotoisia. Täällä on turkoosia, pinkkiä ja keltaista. Niin. Toivottavasti osallistut tähän kilpailuun. Hei hei!